Tampella on kansainvälisesti tunnettu metsä- ja metalliteollisuusyritys, joka on perustettu vuonna 1856. Tampellan puolustusvälineyksikkö on osa suuryritystä, joka antaa työtä yli 7 000 suomalaiselle. Puolustusvälineyksikkö on valmistanut ja kehittänyt puolustusmateriaalia jo yli 50 vuoden ajan. Sen päätuotteet ovat kenttä- ja rannikkotykit sekä granaatinheittimet. Tampella käyttää valmistuksessa alan uusinta tekniikkaa ja valikoituja materiaaleja. Suunnittelussa käytetään apuna tietokoneita, mikä yhdessä numeerisesti ohjattujen työstökoneiden kanssa takaa ankaratkin laatuvaatimukset täyttävät tuotteet. Tinkimätön laaduntarkkailu kuuluu luonnollisena osana valmistukseen. Tampella toimii läheisessä yhteistyössä Suomen puolustusvoimien kanssa, mikä varmistaa tuotteiden sopivuuden meidän olosuhteisiimme. Tampellan 120 mm raskas granaatinheitin on suunniteltu jalkaväen tehokkaaseen tulitukeen aina 8,5 kilometrin etäisyyteen saakka. Tämä malli on aktiivisessa palveluskäytössä osoittautunut erittäin luotettavaksi myös vaikeissa ilmasto- ja maasto-olosuhteissa. Heittimen konstruktio helpottaa nopeaa asemaanmenoa ja joustavaa tulitoimintaa. 6 vastimen sekä ajopyörästön ansiosta 120 mm heittimen käsiteltävyys on entisestäänkin parantunut. Käsittelyn helppouteen on kiinnitetty erityistä huomiota, sillä nopeus on usein elintärkeää. Heittimen saaminen ampumakuntoon ja asemasta lähtö tapahtuvat lähes yhtä nopeasti kuin kevyemmillä heittimillä. Raskaan 120 mm heittimen lisäksi Tampella valmistaa myös kevyttä 120 mm heitintä, jonka kantama on jopa 7 kilometriä. Ykköspanos, ampuma eteisyys 560, ampumakuntoon! Tampellan 60 mm heitin on erityisesti tarkoitettu olosuhteisiin, joissa keveys ja liikuteltavuus ovat ensiarvoisia. Se soveltuu erinomaisesti sissitoimintaan, missä 3 miestä voi kuljettaa heittimen ja 20 ammusta selkärepuissaan. Heittimen kokoaminen ampumakuntoon käy nopeasti monien harkittujen rakenneratkaisujen ansiosta. Tampellan kehittämä ja patentoima suuntaimen matka-asteikko on erittäin helppokäyttöinen. Sen ansiosta erillisiä ampumataulukoita ei tarvita lainkaan. Myös muilta osin heittimen käsittely on nopeaa ja yksinkertaista. Huomio! Tulta! 60 mm heittimen granaatti painaa noin 2 kiloa ja se kantaa aina 4 kilometriin saakka. Käsisyltä käy menetelmällä kiinni, edessä, ajoon! 81 mm heitin on erityisesti jalkaväen taistelun tukemiseen suunniteltu ase. Se on tulivoimainen ja tarkka, mutta samalla kevyt ja liikkuva, mikä tekee siitä taktisesti hyvin monipuolisen. Rakenteeltaan se on vankka ja kestävä, siksi se soveltuukin hyvin vaikeisiin olosuhteisiin. Heittimen kokoaminen on yksinkertaista ja käy nopeasti. Tässä heittimessä käytetään samaa kollimaattorisuuntainta kuin 120 mm heittimessäkin. Tampellan valmistamat suuntaimet ovat osoittautuneet erittäin luotettaviksi vaativissakin kenttäolosuhteissa. Huomio! 20. Tämän heittimen tulinopeus on 20 laukausta minuutissa ja kantama jopa yli 6 kilometriä. 81 mm heitin voidaan varustaa eri pituisilla putkilla.
Teistä kaikille Tampellan granaatinheittimille on vankka, pitkälle kehitetty ja koeteltu rakenne sekä helppokäyttöisyys. Nämä ominaisuudet takaavat tehokkaan tulitoiminnan kaikissa olosuhteissa. Suunnassa. Tasalla. Tampellan kenttätykki 155 K83 on nykyaikainen, mutta samalla yksinkertainen ja luotettava. Se voidaan varustaa tarpeen mukaan usean kaliberisilla putkilla. Sen käsiteltävyys on korkeaa luokkaa. Normaali tykkiryhmä saa 10 tonnia painavan tykin ampumakuntoon 3 minuutissa ilman apukoneita. Erikoistilanteessa 2 miestä pystyy saamaan tykin asemaan tai kuljetuskuntoon. Suunnittelussa on pyritty ratkaisuihin, jotka ovat toisaalta kestäviä ja luotettavia, toisaalta käyttöä helpottavia ja yksinkertaisia. Tykin edistykselliset ratkaisut eivät rajoitu vain asemaanajoon. Tampellan kehittämä latausjärjestelmä ja puoliautomaattinen kiilalukko mahdollistavat myös suuren tulinopeuden. 3 laukauksen ryöppy voidaan ampua 12 sekunnissa. Normaali tulinopeus on 10 laukausta minuutissa. Lähti! Asemasta lähdön tai nopean sektorinvaihdon helpottamiseksi tykissä on kiinteät tunkit, joilla maakiilat vedetään ylös. Tykin käsittely on tehty mahdollisimman helpoksi, jotta se pystyisi toimimaan pienelläkin miehistöllä. Yksinkertainen rakenne taas takaa toimintakyvyn vaikeissakin olosuhteissa. Tämä 130 mm tykki on suunniteltu rannikkopuolustuksen erikoisolosuhteisiin. Sillä ammutaan kiinteistä asemista liikkuvaan merimaaliin. Siksi se on varustettu pitkälle menevällä automatiikalla ja tarvitsee erittäin vähän miehistöä. Niin tulen johtaminen kuin tykin käsittelykin perustuvat mikroprosessoritekniikkaan. Normaalisti tykki toimii täysin automaattisesti, esimerkiksi tutkan ohjaamana. Miehistön tehtävänä on valvoa toimintaa ja hoitaa panostus. Pitkälle viedön automatisoinnin ansiosta tykki on erittäin luotettava. Tarvittaessa se voidaan suunnata oman mikroprosessorin avulla manuaalisesti. Sähkönsaannin ja automatiikan pettäessäkin tulitoiminta voi jatkua. Täydellinen käsikäyttömahdollisuus on otettu suunnittelussa huomioon. Tämä on Tampellan tuotefilosofian mukaista luotettavuustekniikkaa. Tuotteiden on toimittava kaikissa oloissa ja kaikkina aikoina. Tampellan puolustusvälineyksikkö kehittää jatkuvasti tuotteitaan ja etsii entistä parempia ratkaisuja ja materiaaleja.
Tuotekehityksessä voidaan ottaa huomioon myös asiakkaan yksilölliset toiveet, jotta tuotteet vastaisivat mahdollisimman hyvin niille asetettaviin haasteisiin. Jatkuva tuotekehitys ja tutkimus takaavat Tampella laadun.